Bop bop a loo mop a lop bop bop tutti frutti, all Rudy, tutti frutti, all. No niin, tervetuloa kotisurfilta tänne Etelä-Helmä Fruit Corneriin jälleen kerran. Ja tällä kertaa meillä on täällä vähän rumemman näköinen hetelmä. Tämä oli sokeri annoona. Aika suomalaisen näköinen kaveri on, mutta katsotaan mitenkä tämä tästä pudotetaan. Siitä se sahataan poikki. Ihan niinku vanha tekijä, noin. Tolla tavalla sieltä tulee tommonen oikee mehukkaan näköinen, niin sitä sanotaan, että se on semmonen kermaisa, banaaninen maku siinä. Siitä voi sitä lusikallisten popsia siemenet nakataan sivuun, ne ei ole syötävää kamaa. Ja sitten siitä vaan aletaan ottamaan tälleen palasta ja katsotaan miten tämä lähtee tästä menemään. Oikein hyvä. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Bop bop a loo mop a lop bop bop tutti frutti, all Rudy,